Täälläpä sitä mennään jälleen. Yritysmaailman vivahteikkaassa maailmassa aurinkorannikolla. Minun nimeni on Irina Viitala ja tällä kertaa tänne Radio Finlandian studioon on kidnappattu vähän erikoisempi yrittäjätapaus. Hän on nimeltään Timpe Salonen. Hei, kiitos Irina kutsusta. Kiitos, että saan olla täällä. No, kiva. Oli helppo kidnappata sinut. Oli juuri juoksemassa 20 kilsan lenkkiä, siksi mä vähän Joo, mä oon huomannut, että sä juokset tosi usein tuossa Paseolla. Niin. Joo, juoksen. En nyt baarien takia, vaan että kuntoilun vuoksi. Joo. Kyllä mulla on sellainen mielikuva, että mä oon joskus 80-luvulla nähnyt sut juoksemassa. Ei sitä hirveän pitkä aika siis voi olla. Mä aloitin treenit 2 viikkoa sitten. Giuseppe on mies, sadistinen mies, johon luotan. Pitää treenejä. Mun oli pakko siis, täällä ei varmaan kuvassa näy, ja se on hyvä, ettei näy. No kato, tää on aina jännittävää, varsinkin jos on melkein ekaa kertaa radio-ohjelmassa, niin kuin Timpe sä ilmeisesti olet, että sähän oot vaan Radio KLF pyörittänyt aika monta vuotta menneisyydessä. Joo. Mutta nykyään sä oot uusilla urilla ja aika mielenkiintoisissa hommissa, että ihan joka poika ei tuommoista takaa keksinyt, että sä toimit tuottajana, managerina ja agenttina kansainvälisille tähdille. Joo. Jotakuinkin näin, joo. Niin. Joo, nimenomaan kansainväliselle, ei niin kuin Suomen artisteille lainkaan, joo. Joo, sä et ole toiminut mun agenttina, kun mä oon tuolla karaoke-baarissa olemassa. Lululla oli 3 mieltä. Itse asiassa meillä on yksi kotimainen on nyt, se on Roxette-tribuute. Me otettiin se ihan sen takia, että se on hyvä. Joo. Ja se toimii maailmalla siis. Sen nimi on Roxette Ultimate, mutta nyt kun Maria Fredriksson traagisesti kuoli 61-vuotiaana viime vuoden lopussa, ja Roxette jäi pois olemasta, niin me jouduttiin muuttamaan niin kuin tyyliä, ja Roxette tehtiin niin kuin tästä vuodesta muistokiertue, ja kun Roxette Ultimate on Skandinaviasta, niin se on ihan eri asia, että se niin kuin tuonne ulkomaille, että se on Skandinaviasta, tai sitten Suomihan ei oikeasti ole Skandinavia, se on Pohjoismaita, mutta se on ihan eri asia johonkin, vaikka tänne Espanjaan markkinoida niin kuin skandinaavista Roxettea kuin perulaista Roxettea. Joo. Ja nyt me itse asiassa toissapäivänä niin saatiin nämä buukkaukset vahvistettua, eilen, Hard Rock Hotel. Okei, mutta Ibizalle. Älä nyt rupea sinne lörpöttelemään liikoja. Lähtee laukalle. Ihan olet lähtee laukalle. Me lähdetään sinne alkutekijän, palastellaan vähän, siis tuottaja, manageri, agentti, 007. Mitä se käytännön työ oikein on? Mitä sä touhut? Se käytännön työ, no nyt tässä vaiheessa, mulla on ollut sit jo monta vuotta tätä touhua, niin sitä oikeastaan sitä ihan perus niin ruohontasotyötä tekee nyt sit muutkin. Eli työntekijöitä, mutta että se mitä mä teen käytännössä, teen myös sitä ihan perushommaa. Kaikkein niin kuin eniten aikaa vieviä on tällaisia, niin kuin, jos ajatellaan, että meidän pitää siirtää artisti paikasta A paikkaan B, joka on ulkomailla. Meiltä pyydetään vaikka Saksasta joku festivaali, pyytää meiltä mailitse, että hei, voiko te hommata meille vaikka Italiasta Gazeboon? Joo. Ja sitten meidän tehtävä on se niin kuin logistiikka hoitaa siinä välillä. Joo. Eli tsekata lennot, ne kuljetukset pelaa, riippuu kuin ison paketin ne ottaa, että meneekö se siihen saakka, että me otetaan taksit ja turvamiehet mukaan. Niin. Mitä kaikkea me joudutaan tilaamaan ja sitten skeduloimaan, eli siis aikatauluttamaan kaikki ja katsomaan, että niin kuin artistilla on kaikki hyvin. Siellä niin kuin bäkkärillä on just ne niin kuin oikein väriset nannat. Joo, okei. Niin, eli siellä, niillä on niin kuin porkkanamehut siellä niin sopivan lämpöisenä. Joo, just näin. Joo. No, paras rider, ei tarvitse. Ei kun kerro ihmeessä, mikä on paras rideri. Mun mielestä tyylikkäisin riderien tarina on mun mielestä 80-luvulta saakka. Se oli yksi heavy bändi, ihan kuuluisa, mä en muista mikä se on. Olisiko jo Van Halen olokaan siinä? Se on niinkin tuore juttu tai hifistely bäkkäri kamoilla. Et ne oli tehnyt tällaisen M&M-karkeessa tällaisen kulhon, jonka oli sinne loppuun sanonut, että ne halusi, että siellä oli jotenkin tietyin värisesti
nämä karkit. Nallekarkit. No, emme tee tällaisia pastilleja. Niin. Ja ne oli laittanut sen sinne ja ihan katsoakseen, että lukeeko järjestäjä sen raiderin. Ja siitä saakka niin se legenda on lähtenyt ja ihmiset on sinne mitä ihmeellisempiä asioita niihin raidereihin ja järjestäjät on sinne, että sä et voi olla tosissaan, mitä täällä on. Tosi reilu. Joo, että siellä on niin kuin... Toihan on kiva, mäkin tekisin ne, jos mä olisin artisti. Ja, se on nyt näinä vuosina, ihan viime vuosina mennyt sellaiseen, että se on enemmän mennyt niin kuin vegetaariseen linjaan ja tällaisen niin kuin luonnonystävällisempään linjaan ja vähemmän enää, ei ole enää sellaista niin rokkisikailua, että me tarvitaan niin kuin korikossua tai niin kuin korivodkaa ja niin kuin niin, nyt se on niin kuin gluteenittomia. Niin, se näkyy tuolla myöskin. Mutta se mun mielestä hauskin on Junior Jack-niminen britti, eikö se ole itse asiassa Italiasta myöskin alun perin, niin britti DJ, niin siinä lukee niin kuin raiderin kohdalla, tekninen raideri, niin kuin näin, ja sitten tulee backstage rider, champagne. Aivan. No mutta sä tunnet sitten aikamoisen liudan niin ulkomaalaisia artisteja. Joo, työn kautta väkisin tulee sitten, että... Ja tietysti se on kaikkein etu, että me pystytään tuomaan niin kuin suorin yhteyksin, eli että siinä on välikäsi viemässä sitten taas asiakkaalta rahaa. Ja me voidaan suoraan artistien kanssa ja kertoa, että me toimitaan suoraan artistien kanssa. Niin. No olisiko tässä nyt sitten paras, kun tämä on aika tämmöinen mielenkiintoinen aihe, niin vaikka kysästä sun vähän niin kuin asiakkaalta, että... Vois hyvin. Mainitsinkin tuossa Gazeboon äsken. Gazeboon, me ollaan oltu Gazeboon kanssa nyt tekemisessä jonkun verrankin tässä ihan nyt viime aikoina. Hän on vuoden 1983, siis hän on ollut tosi kauan alalla, 40 vuotta. Ja miten se kappale meni se? Rainy day. No mutta harjoitellaan sitä Harjoitellaan, vielä. kuunnellaan kohta. Siis se oli ympäri Eurooppaa ykkönen ja Gazeboon on 40 vuotta tehnyt sitä, niin osaa varmaan kyllä kertoa, että millainen on hyvä manager ja hyvä agentti. Voitaisiin soittaa Paulille. No soitetaan ihmeessä. Katsotaan mitä hän sanoo ja onko nyt paikalla varmasti. Sitten katsotaan, näyttää ainakin olevan, eikö se ole, katsotaan. Rainy days never say goodbye. Niet. Hello. Hi, Paul. It's Timo. Hi. How are you? Fine, thanks. We are on the radio broadcast at the moment. So what's up? What have you been doing lately? I have seen you. Yeah, sorry. I have seen you around, but maybe our listeners has not so much. Oh yeah, sure. No, I have. I'm just released an album last year called Italo by Numbers, where I basically took off Italo tracks from the '80s, who have been sung by other people. I re-recorded them exactly in the '80s way with analog instruments and everything. And I've been touring with this material as well as mine, my classical stuff as well. So basically it's touring, both clubs and festivals and concert halls and stuff like that. Doing my work as usual. Okay, I'll make some Finnish translation here between. Gazebo sanoi, että hän on tässä viime ajat kerännyt uudelle levylle materiaalia ja erityisesti 80-luvulta sampleja siihen ja on siinä samalla tehnyt kiertuetta ympäri maailmaa ja tekee siis sillä tavalla työtään. I was just wondering, you mentioned 80s samples, using 80s samples. Why is the 80s music so high now? It's rising all the time. What is it in 80s music? Well, the 80s music have produced a lot of very good sounds and good tunes, very good songs, And I have the impression that in the last years, the music, the general quality of productions has gone down. Putting music on a second sort of base as opposed to sounds. Nowadays people do a lot of sample things with machines, like computers and raps and stuff like that. They're not focusing very much on songs anymore, which is a pity. And that's what's very specific about the 80s. There were still songs, songs you could play on a piano or on a guitar,
And that's the big difference with nowadays music, I think. Okei, ja tässä Gazeboon sanoi, että 80-luvulla tehtiin vielä musiikkia ja 90-luvulla tehtiin paskaa. That's shortly said what I said. I'll make it better one, better translation. Eli 80-luvulla on ollut bändit ja on tehty oikeasti kappaleita, niin voisi tulla itselle meillä Wind of Changesista, tai sitten Queenin Bohemian Rhapsody ja tällaiset, ja kun sitten tuli 90-luvun tuotteellistaminen Spice Girlsien mukana ja bla bla bla, ja sitten tuli tämän päivän dayit, jotka samplaa, ja tavallaan niin kuin se aito oikea musiikki vähän jäi 80-luvulle. Hänen mielikuvansa tällaisen sain tästä äskeisestä. But Paul, we've been working together for some time, and we are talking here about my business in Spain, in Costa del Sol. What I'm doing here, we came to the question: what is agencies or managers' work? And you've seen that you're the best one to answer that. But doing this business for 40 years. What is good management or manager, and what is bad? What is this work? You tell me. Well, the difference basically is that nowadays many people improvise, and because of social medias, they can approach many artists directly, and so they think they can do without serious management, you know. And of course, this is true on one side, but on the other, the manager's role is to help the artist proceed with his work as smooth as possible without having all the hassles of having to handle, you know, issues with flights and tickets and stuff like that. And at the same time, the final client is happy because he will not have issues with the artist and be able to focus on the production of his own show, you know. So serious managers are very, very important for serious shows, you know, serious productions. And you cannot avoid that, you know. Although it's easier nowadays to contact artists directly, it doesn't mean that that's the best way. You know, it's not always the best way. It is feasible, but it's not always the best way. Yeah, what you've okay, I'll make the translation here. Eli Gazeboon tässä sanoo, että sosiaalinen media on erityisesti tehnyt sen, että artistit on yhä helpompia tavoittaa, kun esimerkiksi aikaisemmin joutuu, niin kuin ei puhelinluettelossa varmaan lukenut tätä Gazeboon ja soita tähän numeroon, vaan sosiaalisen median kautta heidät on paljon helpompi löytää ihan minkälainen toimisto tahansa tavallaan voi niin kuin käyttämällä oikeita fraaseja sitten päätyä tai pitää toimistoa yllä, niin kuin agenttitoimistoa. Kun sitten taas samalla hän sanoi, että vaikka näin on, niin he tarvitsevat kuitenkin managereja, ammattitaitoisia managereja siksi, että he välttyy tältä kaikelta niin kuin ylimääräiseltä säädöltä, niin sanotusti niin kuin aikatauluttamiselta ja muuta, ja he tietää, että joku tekee sen sitten heidän puolestaan ja hyvin. But Paul, I was about to ask about the good manager. Yeah, okay, in the social media it's easier to find artists, and it's smoother way to maybe you get more gigs or something like that. But how can you know that someone is good manager, or is there any examples of bad manager or good manager? Well, a good manager, as far as the artist's point of view, is somebody who makes sure that everything goes smoothly and the fee is correct and that the flights are done. The technical side is being taken care of, and that's the main job, in my opinion. I mean, a good manager is somebody who feels that the artist is a person he feels for, something like a friend, a dear friend, and so he works for the interest of the artist and not for the interest of speculators or stuff like that, you know. So that's how an artist feels comfortable, when a good manager is taking care of him, you know, and I think it's also the best option for the final client, who knows that the artist is happy and he will focus on the performance, you know, instead of being nervous about technical issues or administrative issues and stuff like that, you know.
Eli tässä Gazeboon sanoo tässä, että nimenomaan nämä, kun tässä mainittiinkin, että mitä meidän työhön kuuluu, niin että he arvostaa sitä, että on olemassa taho, joka tekee nämä luotettavasti nämä lentojen ja hotellien varaukset ja muut, että he voisivat mahdollisimman niin kuin tehokkaasti keskittyä omaan työhönsä ja että tavallaan se manageri olisi niin läheinen, että se olisi jopa ystävä tai että se voisi luottaa siihen, että kun joku on näin on puhuttu, niin näin tulee tapahtumaan niin, että ei olisi niin kuin säröjä siinä niin kuin teknisessä valmistautumisessa tässä, vaan he voisivat tehdä hienon shown ja näin poispäin. Hei, Paul, Irina has a question here. Sure. Okay, hi. It's really nice that you're here in our interview. I just want to ask that, do you speak Finnish? I wish I did. I only speak a few words, unfortunately. And those words are? Well, my favorite one is kiitos, and which is, of course, the basic. And the other one is what I love about, of course, I need to stay a couple of days. Every time I go there, I learn some words more. But I have a great passion for salmiakki, so salmiakki. Yes. Yeah. So because I lived 4 years in Denmark, and although Danish is very different as a language to Finnish, it is, however, Scandinavian countries. There are many things in common, especially when you talk about salted licorice, salmiakki, which is something you find in all Scandinavian countries. I have a lot of Scandinavian in my culture because I lived there when I was very small, and I have a deep affection for those countries. And it's funny because Scandinavia has been very reactive to my music. My music has had a lot of success in Denmark and Sweden and in Finland as well. I think we're even number one in Finland with Alex Chopin. So it's a great feeling. I always feel home. It's strange to say. Yes. But every time I go, have you ever been in sauna? Sauna. Yeah, of course. Sauna. Okay. That's the basic of anything. Exactly. Beer and sauna. Yes, beer and sauna. Probably salmiakki kossu, I think. Yeah, of course. Of course, okay. Yeah. Thank you so much. Yeah. Okay, bye. Thank you, Irina. All the best. Cheers. Paulsin sanoi, että oikeastaan tässä ei niin kuin selvinnyt, että miksi juuri salmiakki ja kiitos on näitä sanoja, mutta hänellä on skandinaavinen tausta, hän on pienenä asunut Skandinaavissa, arvostaa ja pitää läheisenä alueena Euroopassa tätä osaa ja 4-vuotiaana taisi sanoa, että asunut Tanskassa ja sitten sauna ja olut sopii hänen mielestään oikein tosi hyvin yhteen. Yeah, go ahead. And I have some also want to add that I have a few fans from Finland, from Tampere, Rami and his wife. And every in Christmas they send me a big pack of salmiakki as a present. That's so cute. That's cute. Yeah. Great. Okay, hey, we put some your music on air if okay. Yeah, that sounds great. I guess you would guess what song we are going to play. Something with a Polish musician, right? Yeah, something to do with that. Yeah. Thank you very much, Gazeboon, and we'll talk later. And sure. Kiitos to all our listeners, our Finnish listeners, huh? In Spain, you guys are in Spain, yes. Yeah, right? Yeah, Great, amazing. Todos los amigos de España, de finlandeses en España. How was that? That was good. That sounded good. Yeah. Excellent. Okay, all the best to you, and let's take it from here. Thanks. Sure. Thank you very much. Goodbye. No niin, mutta semmoista. Se oli, mä olin tosi... Minä. Sinä. Oli kiva kuulla, että hänellä oli sama näkemys mun duunista kuin mulla. Joo, oli tää ihan yksissä mielin tässä asiassa. Että joo, ja saatiin sulle ihan hyvä referenssi. Että, niin, joo. Niin, että joku muukin kuin äiti kehuu, niin se on aina aika kiva. No kyllä se sillä kehuu. Tällä alalla on vähän sanonta, että jos ei tule
palautetta, niin kaikki meni hyvin. Niin, näinhän se on. Niin se on yleensä kaikessa muussakin. Niin, että jos ei kukaan nalkuta, niin sitä sitten muuten oikein tiedät, mitä sitä on tehnyt. Mutta hei, mitä sä sitten seuraavaksi? Mitä sä touhuut? No meillä on itse asiassa just, mitä me tällä hetkellä tehdään nyt, kun ollaan keväällä, niin alkaa olemaan jo aika myöhässä niin kuin kesän festivaalit. Maailmalla puukataan vuotta kahta ennen jo artisteja ja suunnitellaan juttuja. Että se on sellainen 1,5 vuoden periodi ennen tapahtumaa Euroopassa. Suomessa se voi olla niin kuin 3 kuukautta tai hei, onko niin kuin viikon päästä, hei, onko sulla artistia tähän. Et kyllä se Euroopassa paljon pidemmät noi varausajat. Me tehdään tällä hetkellä, mitäs me tehdäänkään. Meillä on itse asiassa päällä, me ollaan aloitettu LGBT-kansan niin kuin lähestyminen, sen genren lähestyminen, se on valtava, niin kuin jos ajatellaan bisneksen puolelta, niin se on valtava ala, jos ajattelee tällaisia niin kuin homoristeilyjä ja prideja, ja se yhteisö on vaikuttava ja no myöskin pääosin niin kuin sen ikäisiä, että heillä on rahaa kuluttaa. Ja se on ihan siis, tietysti tämä antaa sellaisen kuvan, että me ollaan joku sateenkaarijärjestö, mutta ei. Etteikö se ole sitä? Ei missään tapauksessa. Tämä on ihan yksi bisneksen ala. Jos tässä puhutaan siis yrittämisestä, niin se on ihan yksi bisneksen ala siinä kuin muutkin. Niin. Että meillä on siellä ryhmä, meidän rautainen armeija, jotka itse asiassa koostuu naisista, neljä Naiset naista, on aika tehokkaita. jotka etsii näitä paikkoja ja on kontaktissa heihin ja sitten kertoo, mitä meillä olisi tarjota heille ja näin. Joo. Ihan lyhyesti tähän vielä, että Radio Finlandian Raija heittää meidät kohta pihalle tuosta ikkunasta, mutta sulla on firmoakin monessa eri maassa. Joo, mulla on Espanjassa firma, jota me käytetään enemmän, se on enemmän niin kuin sopimusten tekoon. Joo, ei tarvitse mennä detskuihin, mutta se oli tämä maakompo oli niin hieno, että... No Suomi, Viro, Espanja ja Bulgaria. Niin, tämän kompon mä halusin vaan tulla julki. Joo. Se on aika hieno. Joo. Jokaisella oma tarkoituksensa. No ihan varmasti. Toinen hyväksyy ja toinen, joka on vähän jännä, kun vaikka Euroopan rajat pitäisi olla auki niin, että talous tai niin raha on liikkuvaa ja ihmiset on liikkuvaa, niin se on eri maiden välillä erilaista. Kyllä, jokaisessa maassa on omat sääntönsä liiketoiminnalle. Joo. Sitten se niiden keskinäinen vuorovaikutus. Sitten on aika mielenkiintoista opiskella ja tutkailla, että miten se oikein pyörii. Kyllä, näin on. Joo. Mutta hei, Timpe, tämä oli oikein miellyttävä haastattelu. Oli hienoa, että sä toit tänne maailman kansalaisia ja tämmöisiä julkisuuden henkilöitä. Ja me voidaan lopettaa tämä yhteislaulutilaisuuteen. Tehdäänkö näin vai? Tehdään näin. Ota sanat. I like Japan. Rainy day, never say goodbye. Desire when we will touch together. Rainy day, growing in your eyes. Tell me where's my way. Adam pam pa pam pa pam pa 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 pam. Ja näin pois. Se olisi ehkä parempi, että me ei laulettaisi radiossa. Ensi kerralla sitten vähän kovempaa. Kiitos oikein paljon kaikille. Kiitos, että sain olla täällä. Heippa. Heippa.